Oikein hyvää huomenta. Tervetuloa mukaan mun maanantai-päivään. Mä heräsin aamulla niin, että mun ensimmäinen ajatus oli se, että please, oo parempi olo kuin eilen. Ja ei ainakaan huonompi olo kuin eilen. Kyllä mulla on niinku vahva luotto siihen, että tästä parannutaan ennen lentoa New Yorkiin. Tässä aamussa on edistytty sen verran, että mä kävin tyhjentämään tiskikoneen ja täytin sen ja laitoin pesemään ja petasin petasin sängyn ja pistin tämmöisen tuppelot nenään, kun menee hermot, kun nenää vuotaa vettä aivan niinkö samaa mitä teetiin, heti kun olisi raadat auki. Oi että, hehkeetä huomenta vaan. Hyvä! Hienosti! Ootpa sä reipas. Hienosti Rasmus puit. Mutta äitillä ei ole sukkia vielä. Ei olekaan, kun mulla ei ollut kaapissa. Pitää tulla katsoa sieltä kodinhoitohuoneesta. En tiedä, äkkiä laittaa vaan hiukset, niin lähetään. Melkein olisi kyllä vaatinut vähän meikkiä nyt tämä pärstä, että olisi niinku pikkasen piirteemmän näköinen, mutta näillä mennään nyt, ei kerkeä meikata. Mä kävin hakemassa äitiltä ja iskältä meidän Ikea-tilauksen. Ne toi tullessaan, kun ne muutti Emiliaan viikonloppuna pari paistinpannua ja nämä palapeilit. Osa näistä tulee mun työhuoneeseen ja sit osa menee Nellan huoneeseen. Mä yritän nyt juoda mahdollisimman paljon vettä, että tää mun flunssa tästä häipyisi. Mua ärsyttää tää flunssa siis ennen kaikkea sen takia, että ollaan lähdössä sinne New Yorkiin, niin totta kai haluan päästä reissuun ja haluan olla terve. Ja lentäminen flunssasena, niin mutta sitten mua ärsyttää myös sen takia, että mulla oli niin hyvä fiilis niin koko tätä viikkoa kohtaan. Siis se, että mä olin niin mielessäni jo miettinyt kaikkea, mitä mä haluan tehdä täällä kotona ennen reissuun lähtöä. Kaikkea, siis mulla oli niin paljon kaikkea tekemistä. Ja sitten myöskin sen takia, että mulla on ollut treenaamisen suhteen tosi hyvä fiilis. Niin mua sitten ärsyttää sekin, kun luultavasti katsotaan. Mä en tiedä, uskaltaako riskerata. No katsotaan, jos loppuviikosta pääsis käymään salilla, mutta tämän päivän työt tehty tietokoneella. Siellä on taas tekstit laitettu 11 eri kielelle. Mä olin siis ajatellut tämän viikon sillä lailla, että mä laitan kotona paikat viimeisen päälle kuntoon. Siis viimeisen päälle kuntoon, että Petrin ei tarvii ensi viikolla huolehtia tällä kotona muusta kuin pakollisista kotitöistä ja sit vaan lasten kanssa olemisesta ja arjen pyörittämisestä. Mut kiitos tämän flunssan, niin suunnitelmat menee vähän uusiksi. Mutta koska tää mun olo ei nyt ole niinku ihan hirveä, ei ole 100%, mutta ei ole ihan hirveä, niin mä ajattelin, että mä tekisin yhden huoneen tai tilan päivässä. Tää eteen ja aula voisi olla yhden päivän homma. Sitten olohuone ja tää ruokailutila voisi olla toisen päivän homma. Keittiö yhden päivän homma. Kodinhoitohuone yhden päivän homma. Ja kylpyhuone sekä meidän vessa yhden päivän homma. Eli montas päivää siinä nyt tuli? 1, 2, 3, 4, 5. 5 päivää. No mut sehän riittää. Maanantaista perjantaihin niin joka päivä yksi tila. Lattiasta kattoon suursiivous. Oikein deep cleaning. Ja koska mä en halua rasittaa itseäni liikaa, niin ajattelin, että tää keittiö voisi olla hyvä, koska tässä mun ei tarvi silleen niinkö riuhtoa hirveästi, vaan tää voisi olla silleen helppoa siivoamista. Okei, en ole mitenkään ihan hirveän hehkeänä nyt tällä videolla. Mulla vitsi kun mä editoin tätä, niin mä nauraan itselleni paperitoppelot nenässä kuvaa YouTube-videota, mutta tiedättekö, mulla meni niin hermo, kun siis mulla on oikeasti nenää vuosi, siis se vuosi semmoista niinku kirkasta, no joo, en kuvaile sen tarkemmin, mutta siis meni hermo ja sit mä päätin, että ihan sama ja tungin paperia nenään ja aloin hommia.
Mä oon jo tosi pitkään kahtonut näitä meidän keittiön kaappeja ja näitä hyllyjä, että voi hyvänen aika, miten pölyssä ja vähän semmoista niinku rasvalikaakin noihin hyllyreunoihin sitten kertynyt. Meillä on aika monesti, jos olette sattunut huomaamaan, niin noi yläkaapiovet auki. Silloin kun me rakennettiin, tai itse asiassa silloin kun me suunniteltiin tätä keittiötä tähän meidän taloon, niin meillähän oli alun perin tähän niin kuin varattuna tai tulossa semmoiset sähköiset nämä yläovet, eli tuohon hyllyn kaapin alareunaan olisi tullut semmoinen nappi, mistä painamalla toi yläovi menee automaattisesti kiinni, mutta sitten rakennusvaihe, niin kuin, tai sanotaanko näin, että alkoi budjetti hahmottumaan selkeämmin, että mihin on varaa ja mihin ei, niin nämä oli ihan niitä ensimmäisiä asioita, mistä sitten karsittiin. Ja hyvin ollaan pärjätty ilman. Muistan silloin, kun tytöt oli pienempiä, niin silloin ehkä jossain vaiheessa olisi niinku kaivannut, että he olisivat saanut helpommin tuon oven kiinni, mutta tytöt aika nopeasti sitten hoksas, että ne ei nosta ovea ylös asti, vaan ne nostaa sitä vaan vähän sen verran, että ne saa piettyä kiinni itse vielä siitä ovesta, ja sitten ne saa veettyä sen alas. Mutta joo, nyt tulipahan tämäkin homma tehtyä, ja siis tässä ei oikeasti mennyt taas yhtään aikaa. Tässäkin pätee se aloittamisen vaikeus. Se jotenkin tuntuu, työ tuntuu isommalta, mitä se sitten loppupeleissä edes on. Sanomattakin selvää, että mä en ole kunnossa, ja nyt niinku voisi sanoa, että nyt niinku viimeistään tietäisi, että ei ole kunnossa, kun nyt täytyy ottaa breikki. Mä sain noin yläkaapit siivottua ja pestyä ja nyt mä lämmitän, olisiko toi nyt toissa päivästä makaronilaatikkoa ja menen sohvalle. Ja ajattelen, että jos löytäisin Netflixistä, jota mä en ole pitkään aikaa oikein Netflixiä kattonut, niin nyt täytyy ottaa tauko. Ja mä tiedän, mun ei tarvitsisi tehdä mitään. Mun ei tarvitsisi tehdä täällä yhtään mitään. Petrikin laittoi just viestiä, että kyseli vointia ja sitten sanoi, että hän vie Nellan treeneihin ja käy hakemassa sitten ton meidän ruokakauppatilauksen ja niinku hoitaa kyllä kaiken, eikä mun tarvitse siivota täällä yhtään mitään, mutta kun mä haluan, kun mä oon tämmönen itsepäinen luonne, että ei anna periksi ja sit, no nyt mä alan syömään ja mä menen tonne sohvalle ja sitten mietin, meillä oli teetä aika paljon kertynyt tonne, niin vois pistää vaikka teet. Makaroninlaatikko suoraan muoviastiasta ja mä nyt alan kahtoon, tää on joku Sinä päivänä minisarja. No yllättävän hyvin. Hei, mulla on täällä toinen jakso jo menossa. Nyt laittaa pause tuohon ja mä menen keitteleni teetä. Olisiko se näin niinkö maaliskuun alukunniaksi, niin traditional Christmas tea. Ja ihan niin kuin mä olisin nähnyt täällä kaapissa, kun mä laitoin. Joo! Onko ihan ok, jos mä syön lapseni lakritsipatukan? Oi, että. Sitten jakso numero 4 ja vähän salmiakki lakritsi-jäätelöä. Ja tähän nyt ei mennyt siis ollenkaan niin kuin mä suunnittelin. Mähän ajattelin, että kello on siis jos sen verran, että on jossa ihan hakea Rasmusta. Ja mä ajattelin, että tähän mennessä mä olisin siivonnut koko keittiön, mutta hei, sen sijaan mä oon viimeiset 3,5 tuntia maannut tuolla sohvalla. Oi. No ei, siis ihan hyvä näin, koska en mä olisi jaksanutkaan siivota. Ja nyt hyvä äiti ravitsevaa välipalaa lapsille. Tai ruokaa, mitä tää nyt sitten olisi. Petri on siis tänään hakee kauppatilauksia, meillä on kaapit aika tyhjät, niin sitten muistin, että vitsi, meillähän on pakkasessa näitä pikkupitsoja, mitä ostettiin joskus aikoja sitten. Tähän varten näitä ostettiin. Muista enää.
Petri tuli kotia ruokakauppatilauksen kanssa. Nämä on tilattu City Marketista, koska ei vieläkään saatu Prismalle tilausta tehtyä. Ja nämä tuli kaikki maksamaan yhteensä 210,80 €, vähän enemmän mitä meidän normi. Me yritetään silleen, että me saataisiin viikon ruokaostokset ja kaikki, siis mitä nyt ruokakaupasta ostetaan, niin 200 meidän viikkobudjetti on noin 200 €, mutta tässä oli aika paljon nyt pesuaineita. Mä voisin kertoa teille, mitä me syön tällä viikolla. Siellä on yksi nakkiruoka, se oli joku nakkikastike, Kiian pitää tehdä kouluun. Sitten on jauhelihakeitto, Igorin kana, uunilohi plus peruna, mutta se uunilohi vaihtui sitten noihin kalafileisiin, mitkä tuossa vilahtikin, mikä on pakasteesta. Ja sitten oli loppuviikolle tonnikalakastike. Joo, siinä on meidän tämän viikon ruuat. Varmaan viikonloppuna joutuu kyllä sitten käymään täydentämässä vielä, mutta eiköhän näillä nyt pärjää taas hetken aikaa. Mulla on ollut tosi pitkään käytössä noi Surf-merkkiset pesuaineet ja nyt ihan vaihtelun vuoksi ostin näitä Omo Colorin. Alkaa vähän kyllästyttää jo se surfi. Ja sitten ostettiin tämmönen iso käsisaippua puteli taas. Tää on kyllä kätevä, kun tuolta voit vaan kaataa sitten kun loppuu niin sinne tyhjään pikkuseen muovipulloon. Mitäs muuta? Sitten oli vielä mikrokuituliinoja lisää. Mä ajattelin, että nyt kun mä oon tässä puolipäivää melkein maannut, niin jos sen verran koittaisi aktivoitua, että pesen ton meidän astianpesukoneen nämä reunat. Nämä on taas ihan hirveän likaiset. Ja sitten jos jaksaisin, niin nämä laatikot, etenkin tää roskislaatikko, niin kaipaa pesua. Jos saisin niinku tämän puolen tänään, niin mä olisin enemmän kuin tyytyväinen. Onko siellä muita semmosia, jotka niinku, just vaikka tämmönen, että sä näet, että noi pitäisi siivota, noi pussit taitella, että ne menis vähän pienempään tilaan, roskislaatikko pitäisi siivota, että olisi vähän siistimpi, mutta jotenkin se, niinku, siis se vaikeus aloittaa se, vai ootteko te semmosia, että kun te näette jotain, niin te teette sen heti, koska siis tässäkään ei oikeasti mennyt kauan, tää oli niinku hetkessä tehty, mutta se aloittamisen vaikeus, kyllä mä teen sit, kun mä päätän, että nyt mä teen tän, niin kyllä mä sen sitten teen, mutta tolleen niinku arjessa sä näet ton koko ajan, sä oot silleen, että vitsi, tääkin pitäisi tehdä. No mä teen sen vähän myöhemmin, ja sä vaan laitat laatikon kiinni. Mut joo, ai vitsi, nyt tosi hyvä fiilis. Oi että, tää teki paljon, kun sai edes tän osan keittiöstä siivottua. Täytyy kyllä luovuttaa tämän keittiön suhteen tältä päivää. Pikkasen luonnon päälle nyt ottaa, kun mä olin ajatellut, että mä haluaisin nämä kaikki siivota. Mutta hei, tää puoli ylhäältä alas asti on siivottu, ja mikä parasta, roskiskaappi on taas viimeisen päälle puhas sekä sitten tää kaappi. Yes! Nyt mä tein 3. kupin teetä itselleni ja samalla Nellallekin teetä. Ja katsotaan, jos jaksettais vielä tänään laittaa tonne Nellan seinään ne palapeilit. Katsotaan, mä en tiedä. Pitää nyt katsoa. Mä laitan vielä tän astianpesukoneen, niin kerran pyörin tyhjänä tämän astianpesuaineen kanssa. Sitten ollaan seuraavassa päivässä ja mun vointi on tänään jo onneksi paljon parempi. En ole vielä ihan kunnossa, mutta tää niinku antaa uskoa mulle siihen, että kyllä mä parannun reissuun mennessä. Vähän niinku keuhkoissa on semmoista niinku tuntemusta ja ei ihan 100% ei tosiaankaan oo, mutta kyllä tästä nyt vaan niinku kun mä ottaa rauhassa, niin
hyvä tulee. Ja mä oon oikein iloinen siitä, että mä eilen oikeasti maltoin myös levätä, vaikka touhusinkin jonkun verran tuossa keittiössä, mutta mä oikeasti maltoin myös levätä. Ja mä siis katoin eilen sen koko sarjan, kaikki jaksot siitä sarjasta. Siis se, oliko niitä 11 vai 12 jaksoa? Kauankohan se yksi olisi kestänyt? Puoli tuntia ehkä? En ole ihan varma. Niin mä katsoin eilen ne kaikki. Kattokaa, miten siisiltä meidän keittiö näyttää. Tää on niin puhdas, siis etenkin tämä puoli. Tämähän on nyt pesty niinku ylhäältä alas, hinkattu nuokakin. Siis tiedättekö, oikein kun sä rupeat läheltä kahtoon näitä, kun tälleen kun katsoo, niin oli sellainen, että joo, no tää on ihan hyvä, kun olit tehnyt semmoisen perussiivouksen. Mutta sitten kun menit lähelle ja aloit katsoa, niin johan näkyy likaa ja länttiä. Mä en ollut huomannut, kuinka likainen toi toi niinku peitelista tuolla. Ihan järkyttävän likainen, mutta ei oo en. Ja kuten tuossa videolla sanoin, niin ei mun olisi eilen tarvinnut tehdä oikeasti yhtään mitään. Petrihän hoiti täällä ihan kaiken, siis tuo mitä te näitte videolla, niin se oli kaikki mitä mä eilen tein. Mä en ole tehnyt eilen yhtään mitään muuta kuin maannut sohvalla ja syönyt ja juonut. Petri on muuten hoitanut niinku ihan kaiken täällä, ihan kaiken. Molempien tyttöjen reenikuskaamiset ja ruuat ja kauppatilauksen haut ja purut ja rassen ihan täysin. Teamwork. Kiitos todella paljon kun katsoit tämän vlogin. Me nähdään huomenna ja luultavasti huomisessa videossa sitten näette kun mä asennan nuo palapeilit. Moikka!